Pohjustetaan meikki aurinkosuojalla. Sitten aletaan varjostamaan. Laitetaan ensiksi poskiluu alle, leukalinjaan, ohimolle ja otsaan. Ja häivytellään tällä Weak Hair Iconin isommalla siveltimellä. Otetaan pienempi sivellin ja varjostetaan nenä sen avulla. Tehdään samaa myös luomivakoon. Käytetään seuraavaksi peitevoidetta. Sä voit käyttää muuten applikaattoria, mutta esimerkiksi nenän päähän kannattaa käyttää sivellintä, niin saa tehtyä tarkempaa jälkeä. Sitten häivytellään kevyesti Beauty Blenderin avulla. Sitten meikkivoide. Töpötellään meikkivoide paikoilleen, että se ei sotke meidän aikaisemmin tehtyjä varjostuksia. Käytetään highlighteria poskipäille, kulmaluulle, nenän varteen ja amorinkaarelle ja häivyttele sienellä. Laitetaan samalla sienellä vielä voidemaista poskipunaa. Aloitetaan rajaus sisäluomelta ripsien alta ja jatketaan ulkonurkka ripsien päälle. Työstetään siveltimen avulla rajauksesta pidempi ja terävämpi. Viimeistellään silmämeikki ripsivärillä. Ja lopuksi vielä huulet. Aloitetaan tekemällä rajaus. Sä voit rajata vähän yli huulista. Ja sitten viimeistellään huulilokalla. Tästä luukista tuli niin ihanaa.